Maija Mehiläinen. Maija Mehiläinen. Hyvä on vieläkin ne siirryt. Milloin tulee meidän maa? Ei tule teidän maa. Ei tule Paavia. Paavia ei tule. Miten haluaa haastetta? Hyvää reiluutta kaikki muuten kuunnelmat lampaat pääsee tuonne. Paavilla nousi kato hattuja ennen voi se. Huilailee kuohari päässä. Niin on niin pahat raput. Liikuu ja mulla on ypärä päässä. Ei. Kiinni nyt äkkiä. Se oli eka kertaa, mä oon niin paljon pyytänyt tulkaa kisaamaan, jos se uskalsi. Kun musta se menee ihan nätisti. Tässä on oma koira. Sulla oli nekakampat semmoset, ei mennä irti. Ei. Mutta se on kans, kato, kun on koira tarpeeksi rauhassa ja sit on itse tarpeeksi vahva, niin lampaat voi tehdä sen. Niin. Tämmöiset paimennuskoululampaat, joilla on tavallaan opetettu, että kouluttaja on se turva. Niin ikävä kyllä jotkut niistä on semmosia, että sit ne on sen mieltä, että okei, I follow this here person. Kaikki ei ole. Se on ihan mahdollista. Mä väitän, että näistä on suurimuotoisia lampaita, joilla saa tenepettin aikaa kuvaan. Siis tossa on semmonen pieni kivi merkkinä, niin ja sitten tulla itse tolpalla. Se on heti. Se on Niillä menee tosi nätisti. Niin menee. Aivan mielettömiä. Kun ne on nyt eka kertaa oikeesti kilpailemassa. Mä oon niin paljon kannustanut, että menkää nyt vaan. Tää on Virun hyvä rata aloittaa, mutta tää on sopivan pitkä ja paljon kuljetusta. Nimenomaan. Siinä ehtii niinku relata vähän jo matkalla. Ja kato, kun mä oon yrittänyt, että tulisivat nyt tänne paimenkorjayhdistyksen junuessa, niin ykköseen. Mutta häkitystä ei kyllä nähdä. Niin se on väärä puolella Niin, mutta kun ei, kato, virallisissa kisoissa ei saa tehdä silleen, niin sitten mä oon niin kauheasti jauhanut, että siinä varmaan tuu mieleen. Täältä ei näe kun